Mä oon nyt Otaniemessä VTT:llä menossa tapaamaan Schrödingerin kissaa, joka on yhtä aikaa elävä ja kuollut, eli tutustumaan kvanttiteknologiaan. Olkaa tarkkana, sillä tässä voi olla vähän hankala pysyä messissä. Kvanttiteknologioita on paljon erilaisia tai erityyppisiä, mutta täällä VTT:llä me keskitytään pääasiassa tämmöisiin suprajohtaviin kvanttiteknologioihin ja sen sovelluksiin. Okei, no mihin me ollaan nyt matkalla? Me mennään seuraavaksi tuonne meidän Terahertz-labraan. Okei. Tää näyttää vähän mun mummi aukin kattokruunulta. Miten sit tää kone liittyy tähän kaikkeen? No, tää on meidän kryostaatti. Tällä saadaan jäähdytettyä noita meidän näytteitä sitten sinne lähelle absoluuttista nollapistettä. Sanottua vielä kameralla. Enkä! Mä siis luulin, että absoluuttinen nollapiste on sama kuin nolla astetta. Mutta sain kuulla, että se oli jotain miinus 200 jotain. Miinus 273,15 celsiusta. Mitä se suprajohtavuus on? No, se on sitä, kun tietyt materiaalit tai metallit, niitä kun jäähdytetään lähelle absoluuttista nollapistettä, niin niistä häviää kaikki sähkövastus. Ja se on tämmöinen avainilmiö, mikä mahdollistaa näiden niin kuin kvanttiteknologioiden käytön ja ne sovellukset. Eli mitä ne käytännössä on, ne näytteet, mitä täällä tutkitte? Ne on tuossa meidän omassa puhdastilassa valmistettuja yleensä ja käytännössä kvanttitietokoneen osia. Lassi kertoi, että kvanttitietokone voi tulevaisuudessa ratkaista ongelmia nopeammin kuin supertietokoneet. Lisäksi se mahdollistaa täysin uuden tason tiedonsiirron, viestien salauksen ja internetyhteydet. Kvanttiteknologia mahdollistaa myös mullistavan tarkat anturit ilmailuun, avaruuteen ja lääketieteeseen. Ja nyt mennään tsekkaamaan ihan tuliterä kvanttilabra. Tässä on tämä meidän rakenteella oleva kvanttilabra. Tässä näkyy toi tuleva 50 kubitin kvanttitietokone ja sitten tuossa oikealla jo käynnissä oleva 5 kubitin kvanttitietokone. Mitä ne kubitit sitten on? No, ne on näiden kvanttitietokoneiden vastine sille niin kuin klassisen tietokoneen bitille. Eli se on se komponentti, mikä sen laskutoimituksen oikeasti suorittaa. Verrattuna klassiseen koneeseen, niin näissä kvanttimekaniikan lakien mukaisesti se bitti voi olla niin kuin jotain 0 ja 1 väliltä. Ja siitä tulee niinku se huikea laskutehon kasvu, mikä näissä kvanttitietokoneissa on. Olipa huimaa teknologiaa. Mä en ihan tajunnut, että mihin toi koko homma perustuu. Joten nyt mä suuntaan kohti Aalto-yliopistoa. Tulkaa perässä. Hetkinen. Näyttää nyt siltä, että me palataan tuohon samaan osoitteeseen. Mä oon kuullut, että näihin kvanttijuttuihin liittyy jotenkin joku kissa. Joo, se on tää tämmönen kuuluisa Schrödingerin kissa, joka on tämmösen laatikon sisällä. Ja siihen asti, kunnes se laatikko avataan, niin se kissa on yhtä aikaa sekä elävä että kuollut. Ja se on esimerkki tämmöstä kvanttisuperpositiosta. Eli kvanttimekaniikassa nämä meidän kvanttisysteemit voi olla yhtä aikaa useassa eri tilassa. Se kvanttitietokone voi tavallaan laskea useita asioita yhtä aikaa, mikä tekee sitä joidenkin tiettyjä ongelmia ratkaisussa ihan huimasti klassisia tietokoneita nopeamman. Mut mä oon niin iloinen, mä tajusin! Mitä sä kirjoittelet siinä? Schrödingerin yhtälö, tämä on se kvanttimekaniikan perusyhtälö. Se kissa on tässä näin. Tämä on se aaltofunktio, joka esimerkiksi kuvaa sen kissan toimintaa. Sä kirjoitit sen väärin, se on niin kuin Schrödinger silleen niin kuin SC. Eli sanoit mulle, että sä teet sellaisella superkvanttitietokoneella töitä. Onks tää nyt se? Ei, tää on mun ikivanha läppäri, mutta tän läppärin kautta mä voin lähettää, tai mä voin käyttää sitten pilvivalvelun kautta tämmöstä IBMn ihan oikeeta kvanttitietokonetta. Kun mä ajan näitä tämmösiä niin kuin mun simulaatioita vielä tuolla nykyisellä teknologialla, niin jos mä ajan sen simulaation sille, että mä annan tämän mun ikivanhan läppärin pyörittää sen simulaation sen kvanttitietokoneen sijasta, niin itse asiassa ikivanha läppäri on paljon nopeampi ja paljon tarkempi. Okei, mut mitä sä siis niinku käytännössä teet? Tai mitä, se niinku, mitä sä simuloit? Mä simuloin semmoista niinku yksittäistä kubittia. Siinä on semmoinen lisä, että se kubitti käyttäytyy, kubitti on ei-hermiittinen. Eli se rikkoo tämmöisiä perinteisen kvanttimekaniikan lakeja. Esimerkiksi sitä lakia siitä, että kaikkien todennäköisyyksien pitää summautua ykköseen. Ja jotta mä voin tämmöistä kubittia simuloida, niin mun pitää tehdä sellaisia ovelia matemaattisia temppuja, että mä saan sen kvanttitietokoneen niin kun käyttäytymään ei-hermiittisesti. Tätä pystyy kuka tahansa sitä halutessaan kokeilemaan. Eli siis mäkin voisin ohjata kvanttitietokonetta? Joo. Mitä? Miksi sulla ei ole kertoa aikaisemmin? Miksi sinua alkoi kiinnostaa tällaiset asiat?
kvanttimekaniikassa erityisesti on tosi kiehtova, että miten se tavallaan tutkii sellaisia todellisuuden pienimpiä rakennusosia, tavallaan ikään kuin sellaisia Lego-palikoita, mistä kaikki muu on rakennettu. Ja sitten jos näitä palikoita ymmärtää ja osaa rakentaa niillä, niin voi tehdä kaikkia tosi huikeita juttuja, kuten esimerkiksi näitä supernopeita kvanttitietokoneita tai vaikka esimerkiksi maglev-junia, jotka leijuu ilmassa. Okei, cool. Valoa voidaan soveltaa myös kvanttiteknologiassa. Mutta jotta voitaisiin mennä peremmälle, niin laita nämä lasit. Täällä on lasereita ja turvallisuus on tärkeää. Cool. Onko tämä nyt sellainen superpakastin? No tämä on just se superpakastin, eli valoa voi käyttää tulevaisuudessa tai nykyäänkin jo kupitteina. Ja ne kupitit tykkää, kun on kylmä, joten kupitit elää täällä meidän kryostaatissa. Voisimme laittaa tänne mansikoita jäätyy? No, kyllähän sä voit laittaa sinne mansikoita, mutta niistä ei ehkä ole sulle hirveästi iloa, kun ne romahtaa kasaan, sillä täällä sisällä on tyhjiä. Mun pikkumansikat. Eikä siinä vielä kaikki. Sen lisäksi valoa voidaan käyttää kryptologiassa, eli salakirjoitustekniikassa. Ja valolla kirjoitetut salaviestit, niitä on mahdoton kaapata. Älkää olko vielä niin varma, että mahdoton. Käsittämättömän pieniä asioita, joilla on valtavan isoja vaikutuksia tulevaisuuteen. Tätä pitää lähteä sulattelemaan, ehkä lähes valon nopeudella.